Hei, isi, mikä toi ääni on? Missä sä oot? Minä olen täällä, poika! Missä? No täällä! Mitä sä siellä teet? Hei, se on vaarallista. Ei tää mitään vaadita, kyllä pappa osaa. Minä olen tehnyt tätä 20 vuotta! Isi, hei, ootko sä kunnossa? Kyllä minä olen kunnossa, hei. Sisu, pappa pitää vähän lepää. Mut eikö sun jalka on murtunut? Ei ole. Pappa lepää, hoidassa. Mitä, haluat sä, että mä menen tonne katolle? Joo, ota tästä isin työkalu. En mä osaa tämmösiä Osaat käsitellä. kyllä, pappa luottaa suun. Ei. No miten menee, poika? Ihan hyvin, isä. Hyvä! En mä pysty tähän. Pakko soittaa ammattilaiset. Ja sanoit! Ei mitään. Okei, pakko ottaa ammattilainen tänne. Nyt mä poika ei kuule mitään. Ei, mä hoidan. Tekijätorista ottaa kattohuoltaja. Tänne näin. Noniin, mä saan. Ei kolise! Homma hoituu. 3 hours later. Pakko poika myönnä, teitä aika helkkari hyvä duuni tossa. Kiitos. Kyllä, Kiitos. meppä leikki. Hop. Miksi tästä mun tilit on hävinnyt näin paljon rahaa? Hei!